moro, meikäläinen on Pate ja nyt ajottiin mennä pelaamaan Happy Wheelsia tai miten menikään. Joo, tossa. Ja sitten tässä välissä tulee hyvä vitsi. Tiedättekö te, kuinka monta suihingää tarvitaan vaihtamaan lamppu? 0! Ei vaan 0, koska nollat ovat nollia. Joo, oli paikalla surkea vitsi. No, joo, mullakin vähän netti, mutta ei se oo mitään väliä. Mä vaan hengitin jostain kun sitten. Taas. Iskisin. Derp, derp, didi, derp, pidi. Service. Joo. Aika isokin. Säästyksen. Aika pienikin. Säästyksen teille takaa Ville Pekkanen. Joo, ja täällä säästys Ville Pekkanen. Mitä tämä on? Lagiva netti. Hei! Tiedätkö mun taas päällä niin? Mun tavoite elämässä on. Tiedätkö sä ottais dinosaurista vaikka hiskulamassa? Yksi! Koska se syö sen hiskulamassa. Joo, mainos vielä. Tiedättekö kuinka monta urpoa tarvitsee urpoilemaan? En mä tiedä. No kaikki ne mitä on olemassa. Aika köyhää. No on se rikkaampaa kuin sun isäs. No, tapaa. Hei. Tiedätkö sä monta somalialaista tarvitaan joku tomauksmatto? 0. 1. Koska joku rikas tulee työntää tikusen persukseen. Aivan mielenvikas lävännerusta. Joo. Hei. Miksi tää kone lagii niin paljon? Ja te katsojat, kirjoittakaa kommentti, jos te tajutte mitä tämä tarkoittaa. Teltta on pystytetty. Aivan mielenvikas lävännerusta. Tai teltta on pystyssä. Joo, moro. Tää ei nyt onnistunut ihan kunnolla, koska tää lagaa. No, I don't. I don't have any money. Oikees? No sano. Velho, karkamela. Karamela. Syö tänne. Syö. Syö. Oi.